Nyt menee nauhoitus. Olkaa hyvä. Hei, lämpimästi tervetuloa Digatan tietoturvan kivijalka tapaamiseen. Ja me lähdetään ihan tämmöisestä perustasosta liikkeelle. Pyrimme selittämään asioita. Vähän saattaa tulla mutkikkaita juttujakin tänään vastaan, mutta Ja ehkä myöskin tuttuja juttuja, ja koska tuttuja. perustasta lähdetään. No niin, ja me ollaan siis työkaverit ja ystävät. Minä olen Anne Rongas. Ja mä olen Leena Vainio. Ja me ollaan myöskin molemmat otettu haltuun aikuisella iällä digitaalisia taitoja yrityksen erehdyksen kautta. Ja vertaisoppimisen avulla. Ja nyt yritämme jakaa sitten teille tätä oppia myöskin. Tässä Digata-kokonaisuudessa niin meillä on, oliko meillä 8 eri osiota Leenan kanssa. Teillä on tuossa chatti käytettävissä ja voitte heittää chattiin kysymyksiä, ajatuksia, kommentteja. Osa teistä katsoo tätä tallenteella. Tallenteen katsojat eivät pääse chattiin osallisiksi. Ja te voitte sitten esittää niitä kysymyksiä vaikka lähimmälle saatavissa olevalle henkilölle. Mutta mitäs me nyt tänään sitten katsotaan? No tänä päivänä meillä on 3 pääasiaa, mihin keskitytään. Ensimmäiseksi tehdään käsitteet tutuiksi. Mitä tämä tietoturva meidän näkökulmasta on? Mitä on turvallinen digitaalinen työskentely ja mitä uhkia sillä saattaa olla? Sitten toisena teemana on tunnukset ja salasanat. Niistä käydään pääasiat ja lopuksi laitteet, sovellukset ja palvelut ja miten laitteita suojataan ja miten ohjelmistoja päivitetään. Siinä ne pääteemat. No niin, lähdetään liikkeelle. Ja muistakaa käyttää tuota chattia te, jotka olette online läsnä, jos tulee jotain kysymyksiä, kommentteja tai haluatte jakaa jotain lisäviisautta näihin asioihin. Nimittäin digitaalisten kansalaistaitojen kanssa ikinä ei ole täysin oppinut. Jopa mekin saatamme erehtyä. Ja joka päivä pitää opiskella uutta. Kyllä, mutta lähdetään katsomaan nyt tietoturvaa ihan tämmöisiä perusasioita. Tietoturvallahan tarkoitetaan kaikkea sitä, mitä liittyy tähän digitaaliseen maailmaan. Henkilötietoja, tiedostojen ja sisältöjen ja laitteiden ja järjestelmien ja tietoliikenteen suojaamista uhilta. Eli joka kohtaa on mietittävä tietoturvan näkökulmasta. Eli aika monta palikkaa tai puuta siinä metsässä samottavan. No, mitäs sitten yksityishenkilön tietoturvasta? No, Viestintävirasto on tehnyt monena vuonna tutkimusta ja selvitellyt, että mitkä on meidän suurimmat tietoturvauhat. Ja harmi vaan se olenkin minä itse ja minun herkkäuskoisuuteni. Ja varsinkin tuon sähköpostin kanssa saa olla varovainen, koska siellä tulee ehkä avattua viestejä ja liitteitä, joita ei pitäisi avata. Sitten tämmöiset kiristyshaittaohjelmat, joita löytyy internetin sivustoilta, mutta myöskin sieltä sähköpostien liitteistä ehkä niihin haksahdetaan. Mutta ehkä kaikkein yleisimpiä näin meidän näkökulmasta on heikot salasanat. Miltä se teidän salasanat vaikuttavatkaan? Onko siellä 1, 2, 3 vai 0, 0, 0? No sitten älylaitteissakin on erilaisia jo ihan alkuperältään tietoturvaltaan heikkoja laitteita, ja varsinkin ne ohjelmistot saattavat sisältää aukkoja. Ja sitten tämä meidän yksityisyytemme, eli aivan liian helposti me annetaan tietojamme eri ohjelmistoihin, minkä ei edes tarvitsisi antaa tietoja. Tässä on oltava tarkkana. Leena, sä puhuit sähköpostista ja epämääräisistä sellaisista. Tiedätkö sä, että mikä on hyvä kikka, millä voi selvittää, että tuleeko se sähköposti just siltä, miltä sen pitää tulla? No sieltä täytyy katsoa.
Ai niin, mutta entäs sitten, jos sä avaat sähköpostia, se näyttää ihan hyvältä. Nimittäin monissa sähköpostiohjelmissa, esimerkiksi Googlen Gmail, joka on varmaan aika monella käytössä, niin on semmoinen kikka, että kun siellä näkymässä on se listaus, että mitä sähköposteja sulle on tullut, ja siellä on lähettäjä, kun jos olet tietokoneella liikenteessä, niin hiirtä kun vie siihen sen lähettäjän nimen päälle, niin se näyttää sen oikean sähköpostiosoitteen, mistä se on lähtenyt. Ja siellä voi ollakin joku ihan epämääräinen. Ja nythän oli justin S-ryhmän tämmöinen niin kuin väärä viesti, mitä oli lähtenyt paljon ihmisille. Kyllä. Eli ja on ihan hyvä katsoa, jos ei ole ihan varma sähköpostiosoite, että mitä siellä taustalla on. Ja tuntemattomiin erityisesti kannattaa suhtautua varoen. Pääsääntöisestihän nuo tänä päivänä käytetyt sähköpostiohjelmat suodattaa hyvin kyllä niitä turhakkeita pois, mutta ei aina. Vaarat vaanivat punahilkkaa tuolla internetmetsikössä. Mutta en tiedä, voisin sanoa, että minä olen käyttänyt sähköpostia vuodesta 1986 lähtien. Ja koputan puuta, ei ole sattunut vielä mitään. Eli ei ne vaarat ihan jokapäiväisiä ole, jos meillä on tietyt asiat kunnossa. Mutta miten näiltä vaaroilta suojaudutaan? Tämä on hyvä, että tämä hillitsee klikkailuja. Esimerkiksi sähköpostissa, jos sieltä tulee epämääräisiä osoitteita, web-osoitteita, niin kannattaa miettiä, menenkö sinne. Sitten erittäin tärkeää on ohjelmien päivittäminen niin, että kaikki ohjelmat, laitteet käyttävät viimeisiä päivitettyjä versioita. Sitten kannattaa aina varmuuskopioida. No, varmuuskopiot eivät välttämättä suojaa uhilta, mutta ne suojaa siltä, että siellä ne tiedot on tallessa, jos jotakin koneelle sattuu. Ja sitä ei tiedä minä päivänä kone menee rikki. Sitä se ei kerro. Se on vain yksi päivä musta. Ja se on aika synkkää, jos niitä varmuuskopioita ei ole. Ja erittäin tärkeää tehdä hyviä, laadukkaita salasanoja ja käyttää tietoturvaohjelmistoja. Niiden kanssa jo pääsee pitkälle. Mullapa kävi kerran niin, että läppärin tuonne näppäimistölle kaatui niin kupillinen teetä ja se oli mennyt vielä sinne tuulettimeen ja levinnyt kaikkialle. Mutta kun mulla oli jatkuva varmuuskopiointi, mitään ei kadonnut. Kyllä se on oikeasti niin kuin aika, varsinkin jos työksesi käytät sitä tietokonetta, niin on se aika aarre, että on tuo varmuuskopio sitten tallessa. Ja niitä varmuuskopioita on hyvä olla useammassa paikassa. Niinpä. Mä oon tehnyt myöskin levykuvan ja vienyt sen poikani kotiin niin, ettei se ole meillä kotona, jos vaikka tulipalo roihahtaa, niin kuin naapurin kesämökillä kävi. No, silti niin varovainen voi olla ja on tärkeää olla, mutta ei tarvitse ihan hillittömästi pelätä. Ja maalaisjärjellä pääsee pitkälle. Noi äskeisen huoneen taulun ohjeet oli jo aika hyviä. Niiden avulla pärjää. Ja kyllähän opettelua tarvitaan, että ne laitteet ja verkkoyhteydet, että niistä saa jonkunnäköistä tolkkua. Muistan kyllä tosi hyvin sen ajan, kun oli ihan peukalo keskellä kämmentä kaikkien tietokoneasioiden kanssa. Ja sen takia onkin tärkeää rohkeasti tunnustaa myöskin se, että en ymmärrä, en osaa ja hankkia apua. Tietoturvan suhteen, niin jos vaan suinkin mahdollista, niin ei kannata pihistellä, että ihan vaikka maksullista apuakin alkuun. Apua ja myöskin maksullisia varmoja ohjelmistoja. Se muutaman 10 tai vajaan 10 euron kuukausihinta tulee aika nopeasti takaisin, kun tietää, että on suht koht turvassa. Kuitenkin se laite itsessäänkin on jo niin kallis hankinta, että sitten siinä tietoturvan kohdalla se on vähän kuin vakuutuksetkin, että kaikesta ei kannata pihistellä, voi tulla kalliimmaksi. Mutta sitten on semmoinen
semmoinen vinkki, joka on oikeastaan aika usein unohdettu. Ja justin toi mun kaatunut tee ja sitten tuo tulipalo oli niitä esimerkkejä, jotka liittyy fyysiseen suojaamiseen. Laitteet voi hukkua, ne voidaan varastaa ja niille voi käydä jotain muita fyysisiä vahinkoja, tippuu johonkin järven pohjalle, souturetkelle tai kaiken näköisiä tällaisia juttuja. Silloin kun oli pöytäkoneita ja vieläkin niitä on ihmisillä, niin sähköhäiriöt saattoi, no sitten ukkonen ne saattoi tehdä tuhoja. Nimimerkillä kokemusta on. Ja sitten noissa verkkopalveluissa, niin hyviä kuin ne tänä päivänä onkin, siis itse olen tehnyt jo 9 vuotta 100% etätyötä, niin kyllä todella harvoin on mitään häiriötä. Mutta silti aina voi sattua. Ja niin yksinkertainen neuvo kuin tämmöinen, että teippaa kaikkiin omiin laitteisiisi nimesi, puhelinnumerosi, yhteystietosi. Jos satut unohtamaan sen jonnekin, pääasiassa ihmiset ovat ystävällisiä ja ne palauttavat laitteen sinulle. Ja esimerkiksi siihen aikaan, kun muistitikkuja käytettiin paljon, niin aika monella, mekin ollaan oltu koulussa töissä molemmat, hyvin usein näkyy, että joku on unohtanut tuohon tietokoneeseen kiinni muistitikkunsa, kenenköhän oma se on. Työkavereille vinkkailin, että teipatkaa sinne se nimi ja yhteystiedot. Ja kännykkään esimerkiksi, niin olen laittanut kännykän aloitusnäytölle kuvan, jossa on sitten noita yhteystietoja. Siinä on myöskin ICE, eli In Case of Emergency numerot, että jos jotain tapahtuu kriittistä, niin puhelimen aloitusnäytöltä näkyy, että kelle voi soittaa tästä tyypistä, kellä tämä puhelin löytyy. Tämmöisiä aika yksinkertaisiakin keinoja. Onko sulla, Leena, joku kikka 3 tällaisiin fyysisiin tietoturva-asioihin? No, tietysti nämä varmuuskopiot on se yksi ja pilvipalvelujen käyttö, että mulla säilyy ne. Ja sitten kyllä mulla se paikannus siinä puhelimessa on päällä, että jos mä tiputan sen vaikka autossa, se sujahtaa sinne penkin väliin ja sitä ei löydy mistään, niin sitten mä voin paikannuksella etsiä, että se on autossa, ei se ole minnekään hävinnyt. Sieltä se löytyy jostakin tai sohvan sisältä. Voit siis vakoilla itse omaa Kyllä. kännykkääsi. Joo. No, yksi semmoinen, mikä haastaa tänä päivänä sitä maalaisjärkeä aika paljon tietoturva-asioiden suhteen, on sitten tietosuoja, josta me puhutaan sitten sillä vähän edistyneemmän tason tietoturvatapaamisella hiukan enemmän. Marraskuussa. Joo, se oli marraskuussa. Tietosuojalla tarkoitetaan henkilötietoja, joita erilaiset palvelut kerää ja miten niitä käytetään. Ja EU-tasolla on tämmöinen henkilötietoja koskeva tietosuoja-asetus tullut viime vuonna voimaan toukokuussa ja tuolta verkosta löytyy lisätietoja. Nyt jos tässä meidän diapaketissa näkyy tuollaisia alleviivattuja, vähän toisen värisellä sinisellä olevia juttuja, niin te, jotka olette tietokoneella, voitte napauttaa siitä linkin. Se on linkki, niin sieltä löytyy lisätietoja. Ja tallenteen katsojat myöskin, kun katsotte tallennetta, niin te saatte nuo linkit auki sitten tuosta diaesityksestä. Ja tosiaan niin silloin, jos jotain verkkopalveluita ottaa käyttöön, niin siellä on pitkät litaniat lakimiesten laatimia tällaisia tietosuojaan liittyviä ehtoja, joita pyydetään sitten käyttäjä hyväksymään. Ihan tärkeää on tosiaan muistaa se, että ihan mitä tahansa verkkopalveluita ei kannata kyllä ottaa käyttöön.
semmoiset palvelut, joita hirmuisen monet ihmiset käyttää, niin kuin nyt vaikka Facebook, Google, Twitter, niin epäluotettavia kuin nekin on monien ihmisten mielestä, niin kuitenkaan tällaisilla isoilla palveluilla niin niillä ei ole kauheasti mainevaraa menettää ihmisten luottamusta, vaikka kyllä nekin on kaiken näköisiä sössimisiä tehneet. Meillä on joku täällä pieni hälytys tuosta meidän kuvasta. Meidän kuva pysähtynyt. Meidän tekniikalle käynyt jotain. Kuuleehan kaikki meitä. Onko kaikki ok? Tämä on tämä tietotekniikka tällaista. Kuuluu kyllä. Okei, kiitoksia. Hyvä. Oli hämmentävä viesti täällä meille sisäisessä chatissa. No hei, mutta siis on siis ihan ne fyysiset laitteet, sitten on ne sisällöt, mitä sinne laitteille luodaan ja mitä luodaan sitten tänä päivänä on paljon tällaisia pilvipalveluita, eli ne menee sitten, asun tuolla Haminan lähellä Miehikkälässä, Haminassa on Googlen palvelinkeskus, niin jos vaikka käytät Googlen palveluita. Anne, voisin keskeyttää. Onko tarkoituksenmukaista, että sun kuva on nyt niin kuin pysähtynyt? Se on pysähtynyt, mutta ääni kulkee kyllä tosi hyvin. Ei ole kuva pysäytetty meiltä. Eli sitäkö niin. toi koski? Joo, se on ehkä parempi, että pysäytetään se kuva sitten kokonaan. Mielenkiintoista. Mutta ääni kulkee moitteetta. Siinä ei ole mitään, mutta kuva on pysähtynyt. Katsotaan, lähteekö se uudestaan käyntiin. Onko nyt kuva käynnissä? Ei näy liikettä. Sama kuva on pysähtyneenä. Sammutetaan. No niin, joo. Laitetaan noin. Hyvä. En tiedä, mikä häiriö on. Mutta ei ole onneksi mikään tietoturvahäiriö kuitenkaan. No, niin. Koittakaa vielä sen verran, että sammutatte sen kameran kerran ja laitatte uudestaan, vai koititteko te äsken? No niin, kokeillaan vielä. Joo, ei auttanut. Sama pysähdyskuva tuli takaisin vielä. Jasso. No niin, jatketaan. Pieniä teknisiä häiriöitä tuossa välissä, mutta älkää tallenteen katsojat siitä nyt niin kuin hämmentykö. Tämä on normaalia edelleenkin verkkomaailmassa. No me ollaan tosiaan mietitty nyt tässä tätä fyysistä turvaamista, ne laitteet. Sitten ne täytyy jollakin lailla osata turvata ne sisällöt, mitä siellä on. Sitten turvata henkilö, joka näitä laitteita käyttää. Ja sitten myöskin entistä enemmän käytetään vuorovaikutukseen ihmisten välillä teknologiaa. Ja silloin on tärkeää myöskin, että ihmiset osaavat toimia kiltisti toinen toistensa kanssa hyvillä käytöstavoilla. Ja se on tänä päivänä erittäin tärkeää ja jostakin kumman syystä ehkä se on suurimpia uhkia tällä hetkellä, että me ei osata käyttäytyä kiltisti välttämättä täällä nettimaailmassa. Näinpä. Niin kun mennään eteenpäin, tuolta vielä odotetaan meidän teknisen tuen. Mennäänkö me näin vai kirjaudunko mä uudestaan? Siinä ei mene montaa minuuttia. Voidaan tallentaminen siinä kohtaa. Mikäs on tilanne? Kuuluuko, näkyykö? Toimii. Hyvä. No niin. Hyvin näkyy kyllä. Hyvä. Hei, semmoinen
vanha kansanviisaus kuin ei kannata laittaa kaikkia munia samaan koriin on erittäin hyvä tämmöinen peukalosääntö tietoturvan kanssa. Eli jos otat vaikka hienoja kuvia ja harrastat valokuvaamista, niin ei kannata olla, tänä päivänä se on useimmiten digitaalista, ei kannata olla kaikki digitaaliset valokuvat säilytty yhdelle ainoalle laitteelle, joka sitten sattuukin vaikka tipahtamaan sinne järven pohjalle. Eli tässä tulee avuksi sitten se, että on ne varmuuskopiot, käytetään pilvipalveluita, laitetaan jollekin tallennevälineelle muuallekin niitä. Traficom viestintävirasto on tutkinut ihmisten, kansalaisten näkemyksiä ja osaamista tietoturvan suhteen. Ja tämä oli tässä alkuvuodesta julkaistu ja selkeästi niin ihmisiä tietoturva kiinnostaa, mutta koetaan, että se on toisaalta aika semmoista mutkikasta. Eli kaivataan lisää selkeyttä tuohon tietoturvaan ja osa ihmisistä on myöskin valmiita maksamaan sitten siitä. Ja nyt esimerkiksi tämä ei kaikki munat samassa korissa, niin se voi johtaa sellaiseen käytäntöön, että niin käytetään vaikka sitten tosiaan jotain verkkotallennuspaikkaa ja fyysistä tallennuspaikkaa. Digitaalisen työskentelyn turvallisuus on sellainen, jossa ehkä joskus on hyvä pysähtyä myöskin tutkiskelemaan itse itseään. Osaanko riittävästi, löydänkö tarvittavaa tietoa, onko minulla sellaisia tuttavia, ystäviä, kavereita, jos työpaikan tietoturvaa mietitään, niin onko siellä sitten semmoisia yhteyshenkilöitä ja muita, joilta uskallan ja osaan pyytää apua. Tänä päivänä ei edelleenkään ole ihan saletti, että työelämässäkään niin uskallettaisiin tunnustaa se, että nyt minä en hallitse ja osaa tätä asiaa. Nämä on taitoja, jotka eivät ole myötäsyntyisiä ja nämä on myöskin taitoja, joita voi oppia askel kerrallaan. Ja ehkä tämä digatakin voisi yhtenä semmoisena myönteisenä asiana niin rohkaista ihmisiä tunnustamaan, että en osaa, haluan oppia. Hei, tässä kohtaa voidaan vähän aikaa pysähtyäkin tuonne chattiin, voitte kirjoittaa ja voitte tallenteen katsojat ihan miettiä, että mistä sinä ihan konkreettisesti käytännössä hankit tietoa tietoturvasta ja tietoturvan uhkatekijöistä. Mistä hankit tarpeellista tietoa tietoturvasta ja uhkista? Jos teillä on hyviä linkkejä, kirjoittakaa niitä. Virastoja, lehtiä, julkaisuja. Kokemusoppiminen, alan lehdet ja sitten Ylen digitreenit on jo tullut tutuksi varmaan aika monelle. Digitreenejä suosittelemme.
Traficom viestintävirasto, IVI, on tällainen organisaatio, joka yhdistää tietotekniikka-alan erilaisia toimijoita. Joskus voi kaverilta oppia ja niin tuttavilta ja aika hyvä skaala. Myöskin sen havaitseminen, että tietoa ei ole tullut hankittua, niin sitten voi vähän miettiä, että tarvitsisiko jossain kohtaa hankkia. Tässä on nyt ainakin yksi kohta tämä, kun olette kokoontuneet tänne. Tuolta löytyi myöskin digitreeneihin linkki ja arjentietosuoja.fi-sivusto. Tosi hyviä. Ja tuossa on muutamia semmoisia, joita me myöskin ennakolta laitettiin. Tuo viestintävirasto, siellä on ihan tietoturvauhkista tiedotteita ja he myöskin tiedottaa ammattilaisille. Eli se on semmoinen virallinen kanava ja aikaisemmin oli tunnettuna Serfi ja sillä nimellä löytyy vielä tuolta Twitteristä, jos joku Twitteriä käyttää. Ja Traficom viestintävirasto on myöskin tehnyt vähän matalammalla kynnyksellä, kun tuo Kyberturvallisuuskeskuksen tiedotteet on tällaisia virallisia, niin sitten heillä on tämmöinen turvalistit-sivusto, jossa on videoita ja sitten tämmöisiä tietoturva-aforismeja, turvalismeja löytyy heidän Twitter-profiilistaan ja nuo muistuttaa aika lailla näistä samoista asioista, mistä me tässä jo vedettiin yhteen, että muista nämä salasanat ja muista nuo varmuuskopiot ja tämmöisiä perusasioita. Sitten DigiToday löytyy tuolta Ilta-Sanomien verkkosivulta, joka paljon uutisoi näitä asioita. Tietokonelehtien tilatut uutiskirjeet nousee tuolta myöskin chatista. Ihan kiva sähköpostia, kuka käyttää ahkerasti, niin silloin tulee niitä tiedotteita sitten luontevasti sen sähköpostin kautta. Ampparit on tuolla verkossa oleva tämmöinen uutispalvelu ja siellä on esimerkiksi suodatus tietoturvauutiset, josta voi käydä silmäilemässä. Aikaisemmin näitä tietokonealan lehtiä oli tosi paljon, mutta se valikoima on vähentynyt, mutta edelleenkin löytyy 2 tämmöistä hyvää lehteä, Mikrobitti, joka enemmän on sitten laajemmin niin kuin tietokoneisiin ja laitteisiin ja tämmöiseen teknologiaan perehtynyt, keskittynyt lehti, mutta siellä taisi olla tietoturvasta ihan äskettäin. Ja Kotimikrolehti, joka on sitten tämmöinen käytännönläheinen ja opastaa aika seikkaperäisestikin ihmisiä. Ja molemmat tarjoaa myöskin sitten aina välillä tämmöisiä vähän niin kuin sarjakuvamaisesti, että näin teet ja askel askeleelta neuvotaan, että kuinka tämän asian kanssa on hyvä edetä. Ja vielä löytyi lapsille ja huoltajille oppaita. Aikaisemmin oli semmoinen myöskin tuolla verkossa kuin tietoturvakoulu, mutta se on poistunut. Mutta Kyberturvallisuuskeskukselta löytyy sitten oppaita turvallisesti netissä lapsille ja vanhemmille. Toi oli hyvä löytö. Näistä pääsee aloittamaan ja esimerkiksi nuo Ylen digitreenin jutut, niin ne on semmoisia aika kompakteja ja ne on mietitty sillä lailla, että ne ei ole liian vaikeatajuisia. Siellä on aika silleen selkeästi esitetty, joissakin on videoitakin sitten mukana ja
sinne varmaan saa myöskin laittaa toiveita, minkälaisia asioita olisi hyvä vielä niin kuin selostaa. Facebookistakin löytyy Digitreenien Facebook-ryhmä, Kyllä. jossa ihmiset auttaa toinen toisiaan. Ja eikä siinä ehkä, jos ei ole mitään pahaa tapahtunut, niin sekään, että ei ole aktiivisesti etsinyt asiasta tietoa, niin ei haittaa, mutta muutamista jutuista on kuitenkin ihan hyvä olla tietoinen. Ja tuohon niihin salasanoihin, mihin niitä tallennetaan, niin palataan vielä vähän myöhemmin. Ja voitaisiin tuolle heille sanoa, että toisaalta se tietämättömyys on ihan ilokin, ja jos sä oot tehnyt asiat niin kuin on neuvottu tekemään tietokoneiden kanssa, niin ei ole mitään vaaraa. Yleensä siellä pärjää. Mutta tosiasiahan on, että entistä enemmän myöskin näitä ihmisiä on, jotka haluavat ehkä haittaa toisille. Ja sen takia on syytä näistä vaaroista tietää. Mutta ei näiden takia kannata yöunia menettää. Ei meidän sanomana ole pelotella teitä. Niin. Vaikka se ehkä vähän siitä tuntuu, koska me nyt näihin asioihin keskitytään. Mutta kun muistaa yleiset pelisäännöt, niin netissä liikkuminen on kuitenkin aika turvallista. Ja toisaalta sitten minusta näitä on sattunut myöskin esimerkiksi virastoille, joilla on aika hyvä tietoturva, niin näitä tietoturvaiskuja. Ja sitten on taas tiedettävä, kuinka toimitaan siinä tilanteessa. Ja silloin ne varmuuskopiot ja jotenkin tietojen tallennus ja kaikki tämmöiset on tärkeää. Ja myöskin se, että reagoidaan niihin iskuihin. Kyllä. Toi on minusta ihan hyvä muistaa, että viisaskin voi mennä vipuun näissä asioissa. Ja sitten mennäänkin tuonne tunnuksiin ja salasanoihin. Ja tästäkin me otetaan nyt, kun meillä on niin ihan perusasiat tänään, niin otetaan henkilökohtaiset käyttäjätunnukset ja turvalliset salasanat. Ennen kuin me hankitaan uusi laite, niin ensimmäisenähän on mietittävä käyttäjätunnus ja salasana. Ja se käyttäjätunnus hankitaan siihen käyttöjärjestelmään, eli Windowsin yhteydessä luodaan Microsoft-tili, Mac, jos laitteisiin Apple ID ja Androidiin sitten Google-tili. Ja periaatteethan näissä on samat. Kun tämä tili hankitaan, niin se tili on se paikka, mistä meidän tiedot löytyy. Sitten se tili myöskin antaa meille tallennustilaa. Tilin kautta me voidaan sitten etsiä uusia päivityksiä, saadaan tietoakin niistä päivityksistä. Ja tili myöskin sitten auttaa esimerkiksi etsimään vaikka kadonnutta laitetta. Ja kun lähdetään sitä käyttäjätunnusta tekemään, niin yleensä se on sähköpostiosoite, joka on myöskin se yksilöivä tunnus ja yhteystieto puhelimeen ja tietokoneeseen. Ja se sähköpostitunnushan täytyy joltakin palvelulta hakea. Se voi olla Gmail-tunnus. Tällä hetkellä näistä sähköpostistakin ollaan montaa mieltä, että riittääkö Gmail ja montako Gmail-sähköpostia meillä täytyy olla. Montako tunnusta sulla, Anne, on? Montako sähköpostitunnusta? Ihmiset pöyristyy, jos mä sanon miten monta, kun mä oon 2004 alkaen näiden kanssa puuhannut. Mutta nyt tällä hetkellä toimivaa, mitä sä käytät. Mikä sun periaate on? Riittääkö yksi vai pitääkö olla useampia? Ei. Ja miksi ei riitä yksi? No jos se yksi menee lukkoon tai käy jotain, joku kähveltää vaikka ne tunnukset, vaikka käytän sitten tuommoista vahvaa tunnistautumista, niin kyllä mä sitten on aika heikoilla. Eli mulla on aika vanha, esimerkiksi semmoinen vanha sähköposti, joka edelleen toimii, niin se on sitten semmoisena semmoisena kakkostunnuksena siellä. Ja yleensähän ohje on, että niihin tärkeisiin käyttöjärjestelmiin, niihin on yksi salasana ja sitten on toinen semmoinen, voisiko sanoa, että oli vähän ei niin tärkeisiin, jota annetaan, ettei saa sitä tärkeää salasanaa antaa kaikkiin.
sähköpostia. Kyllä, niin. Sähköpostia nimenomaan. Nyt on sen puhuin sulle. Joo. Eli siis niin kun jos käyttää vaikka 2 sähköpostia, niin se yksi on semmoinen, jota käyttää tosi tärkeisiin. Kyllä, esimerkiksi joka ei saa roskaantua. Apple-ID:hen tai Google-tiliin tai Microsoft-tiliin. Ehkä sitten pankkitiedoissa ja näissä tärkeissä se on käytössä. Ja sitten se, joka kestää roskaantumista, niin sitä käytetään niissä lopuissa. Joo. Tämmöinen 2 sähköpostin taktiikka voisi olla aika hyvä, mutta varmaan aika moni menee sillä 1 sähköpostilla. Sitten niin kuin jos edistyt näissä tietoturva-asioissa, niin tämä 2 taktiikka olisi aika hyvä. Ja sitten kun sitä sähköpostia luodaan, niin siinähän sitä varmistusta etsitään, että pitää myöskin antaa puhelinnumero. No tiedän, kun olen tuolla esimerkiksi seniorineuvonnassa tällä hetkellä paljon, niin siellä moni tulee ihmettelemään, että miksi mun pitää antaa se puhelinnumero. Jos sä antanut puhelinnumero? Olen antanut ja siitä on ollut kyllä hyötyä. Eli mä oon saanut jumahtaneen verkkopalvelun auki, kun sieltä on tullut sitten vahvistusviesti tekstiviestinä kännykkään, että nyt sä pääset tällä sit luomaan sen uuden salasanan unohtuneen tilalle. Et kyllä, vaikka se nyt arveluttaakin vähän eri palveluille antaa puhelinnumeroa, niin toisaalta sitten taas siitä on kyllä suojaa ja turvaa. Ja ainakin näille tärkeille käyttäjätunnuksille. Ei ihan mihin tahansa. Kyllä. Mutta sen tärkeän sähköpostin varmistukseksi, niin se puhelinnumero on kyllä ihan hyvä antaa. Ja sitten sitä käyttäjätunnusta luotaessa pitää myöskin antaa se salasana. Ja tässä sitten se, että minnekä se salasana tallennetaan. Puhutaan siitä vähän myöhemmin. Mutta kun se salasana luodaan, niin se on kyllä syytä kirjoittaa aluksi johonkin muistiin ja sitten miettiä myöhemmin, että mihin ne salasanat tallennetaan matkan varrella. Ja tämän käyttäjätilin ja laitteen paikantamisen avulla sitten voidaan jäljittää ja lukittaa sekä myöskin tyhjentää, jos laite sattuu katoamaan. Näinpä. Meille tuli kysymys, että pitääkö olla 2 kännykkää, jos toisen kännykän sähköposti kopsahtaa nurin. Ei ehkä ihan näin pitkälle tarvitse mennä. Tuossa tietoturvassa alkaa käydä jo kalliiksi. Joo, kyllä se yksi puhelintoiminta voidaan samassa kännykässä olla useampia sähköposteja. Ja mullakin on Google-tilejä ainakin 3. Mulla on oikeastaan 3-tasoinen, että on nämä tärkeät, sitten on seuraavaksi tärkeimmät ja sitten on niin sanotut ei ollenkaan tärkeät. Jaha. Joo, mutta tässäkin niin kuin tietysti askel askeleelta liikkeelle, että kyllä sitä ensin pääsee sen 1 kanssa liikenteeseen ja se voi aika monelle kuitenkin riittää. No toinen, jos sähköposti kopsahtaa nurin, sillähän oikeastaan se on taas sitten se sähköpostiohjelman ongelma. Että sitten näillä salasanoilla ja tietoisella salasanoilla käyttäjätunnuksella pääsee siihen toimivaan sähköpostiin. Ja sen takia on hyvä muistaa ne. Mutta sitten jos taas tosiaan se järjestelmä menee nurin itsestä johtumattomista syistä, niin en tiedä sitten millä se varmistetaan. Tavallaan sillä ne tiedot ovat, mutta se on sitten taas ohjelman toimittajan kanssa sovittava, että saadaan ohjelma käyntiin. Kylläpä näin. Ymmärtääkseni tuossa tulee vielä kysymys siitä, että jos kännykässä on paikantamisen lisäksi päällä VPN, estääkö se kadonneen kännykän paikantamisen, niin eikö nämä mene vähän eri reittejä? Se VPN suojaa sitä verkkoliikennettä, kyllä. Mutta sitten taas tuo paikannus, niin se on GPS, eli esimerkiksi sama kuin jos vaikka on käytössä askelmittari siinä kännykässä, niin sekin toimii tällä GPS:llä. Eli tuolla on satelliitit, jotka seuraa liikennettä. Jaha, no niin. Pitääkö sitä salasanaa vaihtaa usein? Sekin taas on
muutamat ohjelmathan muistuttavat, että salasanaa pitäisi vaihtaa. Se tulee ilmoitus, että vaihda salasana. Sitten näihin tärkeisiin tietoihin ainakin muistutan itseäni, että silloin tällöin salasanaa on vaihdettava. Ei mulla ihan vakituista vaihtokuukautta ole. Onko sinulla? Ei toden totta. Sähköposti on sellainen, jossa nyt silloin tällöin aina tulee vaihdettua. Ja sitten kun seuraa noita tietoturvauutisia, niin jos jossain palvelussa on ollut häiriöitä, niin sitten mä kyllä käyn vaihtamassa. Ja tosiaan niin kuin sanoit, niin joskus tulee ihan viestiäkin, että nyt on täällä ollut jonkunlainen hyökkäys ja suositellaan salasanan vaihtoa. Eli kannattaa seurata sitä sähköpostia, tuleeko sitä ilmoituksia. Ja jos olet vaikka vaihtanut, tai et ole vaihtanut salasanaa ja sitä tuleekin ilmoitus, että salasanasi on vaihdettu, oletko tehnyt sitä ja tiedät, että et ole, niin silloin mene kiireesti vaihtamaan. Ja yleensä jos laite häviää tai jotakin tapahtuu, silloin kannattaa nämä tärkeimmät salasanat käydä muuttamassa. Mutta sitten on olemassa myöskin tämmöisiä vahvempia tunnistautumisia, jolloin ehkä se vaihtaminen ei olekaan ihan niin kriittistä. Kyllä. Eli meillä on tämmöinen heikko tai vahva tunnistautuminen. Yleensä se heikko tunnistautuminen merkitsee sitä, että meillä on se käyttäjätunnus ja salasana, ja sehän on yleisin tunnistautumismenetelmä näihin ohjelmiin. Mutta sitten esimerkiksi puhelimen käyttöjärjestelmään tai sähköpostiin voi pyytää tai hankkia tällaisen vahvan tunnistautumisen. No, ensin tunnistautumismenetelmiä on useampia. Ja nyt tiedätte pankkitunnistautumisista, että sinne tarvitaan käyttäjätunnus, sitten sinne tarvitaan vielä avainlukutaulukko, joka alkaa olla vanhaa aikaa. Tarvitaan tunnistautumiskoodi, joka tulee tekstiviestinä puhelimeen. No sitten sille voi myöskin olla tämmöinen tunnuslukulaite ja sovellus, jolla päästään sinne pankkitunnuksille. Ja nythän pankit ovat saaneet nämä uudet ohjeet, eli enää sillä avainlukutaulukolla yksin ei pääse. Ei pääse. Siis 24.9. sen jälkeen ei pääse enää, eli nyt pitäisi kaikilla olla joku konsti, millä sinne pankkitilille päästään. Tämä on tällä hetkellä pankilla aika iso työ. Miten teidän tilanteenne on? Kuinka moni on käyttänyt jo mobiilitunnisteita? Sitten on monet palvelut, niin kuin vaikka jos auton rekisteröinnistä. Joo, se olikin tuo 14.9. Niin oli. Mä rupesin... Niin, se oli viime viikolla. Niin oli. Joo, kyllä. Siis esimerkiksi jos auton vakuutusta, rekisteröintiä, tällaisia hoitaa, taikka sitten veroasioita ja tämmöisiä, niin tarvitaan sitten yksi tunnus ei riitä, vaan 2 keinolla päästään sisään. Kyllä. Ja tämähän on tosiaan, eli on se käyttäjätunnus, sitten se salasana ja sitten vielä tämän lisäksi puhelimen kautta saadaan koodi, jolla jatketaan sitä kirjautumista. Sitten onkin mielenkiintoista vielä nämä kirjautumiset. Itse tässä koin tämän konkreettisesti, kun Tampereen rautatieasemalla varastettiin minun rahapussini, jossa sitten oli kortteja useampia. Ja kun olin vain tuolla pankkitunnuksella kirjautumassa, mutta sepä ei riittänytkään. Mulla ei mennyt mitään tunnuksia, mutta mä en saanut niitä. Mulla olisi olla mobiilivarmennus, mutta sitä minulla ei ollut. Eikä mulla ollut myöskään tätä tunnistussovellusta, lukulaitetta. Niin mä en voinut esimerkiksi poliisilaitokselle ilmoittaa, että on ajokortti varastettu. Siitä piti tehdä sitten paikan päällä ilmoitus. Sitä ei voinut edes tehdä sähköpostilla. Eli tuo mobiilivarmenne sitten puhelimessa on ihan hyvä muita tunnistautumisia varten. Sitä ei tarvita välttämättä sähköisiä asiointia, mutta esimerkiksi oma
kantaan tai päästä sen mobiilivarmenteella. Se on hyvä tapa mennä eteenpäin. Mutta niin kuin tästä selittelystä me huomaatte, niin tämä on kohta, jossa ainakin on opettelun varaa. Ja esimerkiksi se mobiilivarmenteen hankkiminen, se kuuluu näihin digitaalisen kansalaisen osaamisvalikoimiin. Ja sehän tehdään teleoperaattorin kautta se mobiilivarmenne, että sen saa käyttöön. Ja siinä aina puhelimeen tulee se koodi, mikä hyväksytään. Ja siihen puhelimeen sun pitää aina kirjautua omalla käyttäjäkoodilla. Kyllä tämä laittaa aikalaisia haasteita, että meillä täytyy olla sitten sellaiset puhelimet ja kaikki muut vempaimet. Miten muuten, kuinka moni teistä on kokeillut tunnuslukulaitetta tai sovellusta? Onko kellään käytössä? Joo. Tosiaan sitten lisää tietoja löytyy eri näiden palveluntarjoajien, näiden käyttöjärjestelmien ohjeista. Ja tätä vahvaa tunnistautumista nimitetään useilla nimillä. Myöskin esimerkiksi sähköpostin kohdalta tai sitten noiden, ensi kerralla puhutaan enemmän sosiaalisen median palveluista, niin siellä käytetään semmoisia nimityksiä kuin kaksivaiheinen vahvistaminen, tunnistautuminen tai todennus. Aika monet on jo kokeilleet näitä erilaisia tunnistautumisasioita ja mobiilivarmenteita. Ja tässä on varmaan semmoinen harjoittelun paikka, että jos tuolta poimit jonkun sellaisen asian, joka ei vielä ole tuttu, niin nyt on hyvä hetki ottaa selvää, että kuinka saa itselle käyttöön. No se salasana on tässä nyt vilahtanut kaiken aikaa. Mikä on hyvä salasana? No, lähdetäänkö siitä, mikä ei ole hyvä salasana? Se 1, 2, 3 tai 000 ei ole hyvä. Nythän pitkään on opetettu, että hyvä salasana on pitkä, vähintään 15 merkkiä, ja niitä merkkejä on monenlaisia. On isoja kirjaimia, pieniä kirjaimia, erityismerkkejä, myöskin numeroita. Mutta tällä hetkellä on todettu, että salasanan voi murtaa, jos se on lyhyt ja vaikka siinä on mitä merkkiä. Mieluummin vaikka 30 merkkiä. Siinä saa olla erityismerkkejä, pieniä ja isoja kirjaimia, numeroita, mutta pitkä. Ja sitten tuleekin ongelma, että miten minä muistan sen 30 merkkiä. Nyt on sanottu, että se voi olla lempiruno tai laulun sanat, mutta ehkä nyt enkeli taivaan lausui näin, ei ole se paras salasana. Niinpä. Sitten on olemassa tosiaan näitä salasanojen hallintaohjelmiakin pro-käyttäjille ja vähän edistyneemmille. Mutta jos tilejä, tällaisia käyttäjätunnuksia on vain muutama, niin silloin ehkä postit lapulla kyllä pärjää, kuten F-Securen asiantuntijaneuvoja, että kun kotona laittaa sopivaan paikkaan ja ihan vaan lapulle kirjoittaa, niin sekin on ihan hyvä tapa tallettaa nuo salasanatiedot. Ja ihan se sininen vihkokin voi olla hyvä, koska sinne kotiin harvoin kukaan murtautuu. Mutta ehkä sitten parempi on Excel-taulukko, joka on salasanan takana. Mutta myöskin nämä palvelut, ne on luotettavia. Ja tuolta Ylen digitreeneistä löytyykin mukava tämmöinen salasanakone. Sinne ei kannata laittaa oikeaa salasanaa testiin, vaan vähän samankaltainen kuin mitä käytätte. Mä kun testasin eilen sillä salasanatyypillä, mitä itse käytän, niin se kertoo, että roistoilla menee 100 vuotta ratkoa mun salasanaa. Mulle tuli samanlaiset vastaukset. Että se pitkä on hyvä. Se on tämä meidän vinkki nyt tähän kohtaan. Tässä on hei Suomen suosituimmat salasanat. Linkki ei toiminut. Onko tarkistetaan se. Joo, mä käyn vielä etsimässä se. Oliko tässä joku tuttu? Mä ainakin tunnistin menneiltä ajoilta työkaverin salasanan tuosta joukosta. No, sitten meillä olisi vielä
tuo päivittämisasia ja varmuuskopiointi ja laitteiden suojaaminen. Miten se tietokoneen tietoturva? Käyttöönottovaiheessahan silloin kun hankit uuden koneen, se käyttöönotto, jos itse asennat sen käyttöön, se koko ohjelma neuvoo, että minkälaiset tietoturva-asetukset sinne laitetaan, ja niitä pystyy sitten myöhemminkin vielä muuttamaan. Ja vähän riippuen sitten laitemerkistä mallista, niin on erilaisia tapoja tunnistautua. Joillakin mobiililaitteilla se voi olla ihan sormen jäljellä, ja sinne voidaan skannailla useampikin sormi. Sitten saattaa olla tämmöisiä PIN-koodeja, numerokoodeja ja vähän erityyppisiä. Tärkeää kuitenkin se, että jollakin systeemillä, minkä itsekin sitten muistaa heti sen jälkeen, niin lukitaan se laite niin, että kuka tahansa ei saa sitä käyttöön. Ja nuo tietokoneet sisältää omia tietoturvaominaisuuksia, mutta sitten on myöskin mahdollista maksullisia tietoturvaohjelmia hankkia. Ja tuolla vilahti jo tuommoinen kirjainkolmikko kuin VPN, eli se tarkoittaa sitä, että silloin jos langattomasti käyttää verkkoa, eli ettei ole se laite jollakin johdolla kiinni internetissä, niin tuo VPN suojaa sitten sitä langatonta yhteyttä niin, että muut ei pääse sitten vakoilemaan, ja tuohonkin on tarjolla maksuttomia ja maksullisia palveluita, ja joissakin työpaikoissa esimerkiksi vaaditaan ihan, jos teet etätöitä, että käytetään sitten noita VPN-yhteyksiä. Suosittelemme myöskin sitä, että tietokoneella olisi useampi selain, eli selain on esimerkiksi Google Chrome, Firefox, Edge, Bing, mikä tämä on Microsoftin? Explorer oli aiemmin, mutta se on joku kummallakin oikosulku. Tuli oikosulku. Edge se nyt on nimeltään Safari. Joo. Näin. Ihan senkin vuoksi, että saattaa tulla joku ongelma siihen yhteen selaimeen niin kuin maailmanlaajuisesti, mutta myöskin niin, että se, millä surffailet kaikista eniten verkossa, olisi eri selain kuin se, millä käytät vaikka pankki- ja vakuutuspalveluita ja terveyspalveluita. Ja ihan sen takia, että se, millä surffailet missä tahansa, niin saattaa joltain verkkosivulta tarttua haitakkeita mukaan. Ja hirveän tärkeää on sitten paitsi tietokoneen päivitys, niin sitten näiden internet-selainohjelmien päivitys. Ja se voi ollakin joskus vähän kimuranttia. Siinä voi tarvita sitä kaveria avuksi. Ja sinne kannattaisi laittaa automaattiset päivitykset, se aina päivittelee niitä. Tämmöinen vihje. Tänä päivänä niin ei kannata kyllä tuonne nettiin mennä minkään merkkisellä laitteella tietokonepuolella ilman tietoturvaohjelmistoa. Mobiililaitteilla niin edelleenkin aika moni varmaan on ilman tietoturvaohjelmistoa, mutta sielläkin suositellaan. Näitä löytyy maksullisia ja maksuttomia. Ja tuossa on vielä linkki tuonne TiVin ohjelmaan, jossa juttuun, jossa kerrottiin, että kun he oli testailleet, niin aika lailla ne maksuttomat ja maksulliset oli suht yhtä hyviä. Ja nyt
Me ei ehditä yksittäistä neuvoa antaa siitä, että miten löytää automaattiset päivitykset päälle, mutta Google voi laittaa kysymyksiä, tai mikä vaan hakukone, niin kuinka laitetaan päälle tällainen. Avasto on ihan hyvä. Kyllä. Se oli muun muassa niin noissa suositelluissa ja maksuton palvelu. No sitten näistä älypuhelimista ja tableteista, niihin myöskin aina aloitetaan uuden laitteen käyttö, niin vaihdetaan SIM-kortin PIN-koodi. Eli ei jätetä sinnekään sitä 123 tai 000, ne kaikki vaihdetaan. Tuo PIN-koodi on erittäin tärkeää, että se on oma. Sitten on hyvä, että otat käyttöön näytön lukituksen ja mieluummin lyhyellä ajalla. Jos mitään joku sen vie voro, niin hän ei pääse sitä käyttämään, jos se on lukittu. Sitten PIN-koodi ja näytön lukitus, ne voi olla sama, niitä ei välttämättä tarvitse olla eri. Mutta siihen on jo semmoinen ihan luonnollinen syy monissa puhelimissa, että se PIN-koodi tai näytön lukitus on pidempi kuin PIN-koodi. Eli 6-numeroisia ja 4-numeroisia lukuja. Sitten siellä puhelimessa ja tabletilla on hyvä ottaa käyttöön automaattiset päivitykset, mutta esimerkiksi tuossa Apple-laitteissa on se ongelma, että siellä lähtökohtana on, että on oltava Wi-Fi ennen kuin ne pystytään päivittämään. Ja siksi jos ei ole Wi-Fiä, niin on mentävä paikkaan, mistä semmoisen saa, että saa automaattiset päivitykset. Sitten ongelmana on myöskin se, että nuo päivitykset eivät aina toimi, kun ei pidetä niitä koneita riittävän kauan päällä. Ne on jätettävä vaikka yöksi päälle, että ne päivitykset ehtii toteutua. Ja sitten on aina syytä sieltä kaupasta käydä katsomassa, että paljonko niitä päivityksiä on tekemättä, koska myöskin ne ohjelmat on päivitettävä, eikä vain sitä käyttöjärjestelmää. Ja on hyvä muistaa, että ainoastaan sieltä virallisesta sovelluskaupasta ladataan ohjelmia. Tuossa oli mainittu niitä muutamia mobiililaitteen haittaohjelmaestoja. Siellä oli Avast, AVG, Avira, F-Secure. Osa ilmaisia, osa maksullisia. Ja tosiaan sitten ne kaikenlaiset hauskat pienet sovellukset ja ohjelmat, mitä noille älylaitteille hankitaan, niin ne on myöskin sitten joskus sellaisia, jotka tuo haitakkeita mukanaan. Ja näiden eri käyttöjärjestelmien verkkokaupoilla on vähän erilaiset taktiikat. Tuonne Google Playn verkkokauppaan on päässyt aika paljon helpommin kuin Applen verkkokauppaan. Ja sieltähän poistettiin äskettäin jonkun verran sovelluksia, joita sinne oli luikahtanut. Mutta joka tapauksessa nämä nyt on pääsääntöisesti sellaisia, että siellä melko turvallisia on nuo sovellukset. Kannattaa kysyä kaverilta tai vähän kysellä vaikka jossain nettifoorumilla, että tähän tarpeeseen mitä olette käyttäneet. Näissä kaikissa verkkosovelluksissa ja palveluissa, ohjelmissa, mitä ladataan, niin on myöskin tärkeää tuo päivittäminen. Se on ehkä semmoinen oppimisen paikka, että miten se tapahtuu, jos ei se automaattisesti tapahdu. Ja ehkä niin kuin vähemmän on parempi. Tänä päivänä niitä sovelluksia on vaikka kuinka paljon, sit ihmiset ei kuitenkaan edes käytä niitä kaikkia. Sitten kun niitä ohjelmia asentaa, niin sieltähän tulee aina kysymyksiä, että sallitko sen, että tämä sovellus tekee muutoksia tähän laitteeseen. No silloin kun sä olet tekemässä tätä asennusta, niin aina on melkein pakko vastata kyllä, muuten se ohjelma ei pysty asentamaan. Mutta jos sä vaikka selailet sähköpostia ja avaat jotakin liitettä tai jotakin linkkiä, ja sieltä tulee yllättäen tällainen kysymys, älä koskaan vastaa, että sallit, koska silloin joku yrittää asentaa sinne laitteellesi jotakin ylimääräistä. Ja tässä tarkkana. Niinpä, kyllä meitä osataan huijata. Mutta sitten toisaalta niin kaikki tällaiset viestit sähköpostiin ei olekaan vaarallisia. Monet näistä palveluista nimittäin ilmoittaa, että nyt on tapahtunut jotain
uutta, on vaikka uudelta tietokoneelta kirjauduttu tähän sähköpostille, tai jos vaihdat puhelinta, niin sitten uuden puhelimen käyttöönoton yhteydessä tulee viestiä. Ja silloin, jos itse olet oikeasti toiminut sillä, vaikka nyt sillä sähköpostiohjelmalla uuden puhelimen kanssa ja sitten saat viestin, että nyt tapahtui tällainen kirjautuminen, niin ei vaaraa. Mutta jos et ole tehnyt mitään, niin silloin on syytä mennä heti vikkelästi vaihtamaan ne salasanat. No, mepä nyt oli tuossa meillä pieniä teknisiä häiriöitä, niin me heivataan tuonne seuraavaan kertaan tämä synkronointi ja varmuuskopioiden tekeminen, koska me halutaan selittää nämä asiat perusteellisesti. Mutta jätetään tervetuloa vaan ensi tiistaina tähän samaan aikaan kello 17-18 ja sitten tallenteilla myöhemmin tietoturvan kivijalan muuraamisen pariin. Ja miten niitä varmuuskopioita oikein tehdään ja miten pilvipalveluihin synkronoidaan. Me jatketaan siitä seuraavalla kerralla ja ei muuta kuin nyt, jos teille jäi täältä joku putittamaan mieltä, että tuosta pitää ottaa selvää, niin verkosta, kaverilta, ehkä jostain lehdestä tai kirjojakin saattaa löytyä, josta löytyy apua tietoturvaan ja muita hyviä linkkejä. Ja ensi kerralla, kun tulette mukaan, niin laittakaa tänne chattiin jo kysymyksiä, joihin odotatte vastauksia tältä erää. Mutta kiitoksia, olette olleet todella aktiivisesti mukana. Kiitos ja oikein turvallista tietoteknistä elämää ja sitten sitä ihan normaalia live-lihamaailman elämää myös. Kiitoksia. Kiitos Anne ja Leena ja kiitos osallistujat. Mä täältä painan pois nyt tämän nauhoituksen.